Okei, Tero, oli tänäänpä joku rankaisu, kun joudut tänäänpä Olympiastadionin suihkuun tänään vai? Joo, ei. Tuossa toi aamaottelu, niin käytiin siellä puolella nyt suihkussa, eipä tossa. Oon sä ennen käynyt siellä muuten? Oon mä siellä käynyt, et silloin viime visiitillä Turussa, niin mä pelasin Inter 2 kanssa muistaa. Olikohan se Inter 2 vai mikä se oli? Sinimustien kanssa silloin joku sen pelin, niin silloin vaihdettiin siellä puolella kans. Tuttu paikka. Joo, näin on. Mitä muuten nyt ollaan täällä tosiaan on kaunis ilma ja muuta, ja nyt kun mennään taaksepäin, niin sä oot ollut tosi vahvassa ja hyvässä vireessä ollut. Ja koko joukkue on ollut. Et unohdetaan toi HJK-peli, niin voi katsoa ihan niin kuin katsoa 10 peli taaksepäin, niin Ropsi-peli 0-0, Kupsi-peli 0-1, Lahti-peli 0-0, Mifki-peli 3-0 voitto, Ropsi-peli 0-1 voitto, SJK 2-0 voitto, Lahti 2-1 voitto ja sitten hävittiin Kupsi 0-1, kun taaksepäin menee heinäkuun saakka. Niin kyllä. Ei se kauhean pahalta näytä, ei sanota, että omaan päähän sä nyt digittyy hyvin kuntoon. Miten sä itse oot nähnyt sen nyt tämän meidän pelaamisen? No joo, meillä on löytynyt mun mielestä hyvä balanssi siihen tekemiseen, että kun hyökätään, niin me ollaan hyvässä balanssissa, kun puolustetaan, niin me tehdään kurinalaisesti hommat alaspäin. Että kyllä se, ja perusasiat, niin se, just siihen olin tulossa, että perusasiat ollaan laitettu niin kuin kuntoon tuossa puolustuspelaamisessa ja sitä ollaan käyty treenikentällä läpi, että ehkä siitä johtuu sit taas se, että ollaan niinku pystytty pitämään niitä nollia sitten ja tai ainakin eliminoimaan noin vastustajat vähille maalipaikoille. Muutamassa pelissä on kolissu yhdesti, no HJK-pelissä nyt kolisi pari kertaa ja se oli mun mielestä huono peli. Muutenkin puolustuksellisesti tollasen pitkän hyvän jakson jälkeen, että nyt on sitten taas Vepsua vastaan aika todistaa, että se nolla pystyy pysymään jatkossa. Ja nyt tulee kaksi kertaa tulee sellainen mustavalkoraja tänne joukkoon vastakkain. No. On hyvä harjoitella sitten pelaamaan kaksi tiukkaa peliä. Joo, kyllä, kyllä. Et nyt olisi tosiaan eka VPS ja sitten TPS. Että tietysti itse toivon, että mulla on todella tärkeää, että me pystytään se nolla pitämään. Et se on mulle niin kuin tekisin maali joku hyökkääjälle. Se voi olla samanlainen fiilis, mutta se niin kuin, no, toivottavasti niin nolla pysyy omissa molemmissa peleissä ja sitten onnistua raapimaan vähän maaleja toiseenkin päin. Tero, kun mennään sun pelaamiseen, mennään vähän syvällisemmin mennään, niin sä oot huomioon herättävä hyvä pääpelaaja. Sanotaan tietenkin, topparin pitääkin olla kyllä hyvä, mutta sitten vielä topparissa sä oot huomioon herättävä hyvä pääpelaaja. Sä voitat kaikki pääpallot, vaikka et ole mikään hirveä jättiläinen. Miten sä itse niin oman pääpelaamiseen niin sanoit sitten? No, kyllä mä sanotaan, joskus mä oon hyvä pääpelaaja, joskus ei. Mulla on semmosia päiviäkin sattuu, kun tuntuu, että ei niinku oo se ajoitus kohdallaan ja silloin on vaikea voittaa niitä pääpalloja. Mut silleen yleisesti niin tiedän, että pystyn olemaan vahva päällä, varsinkin puolustuspäässä, hyökkäyspäässä. Mä en nyt ole vielä oikein päässyt sitä hyödyntämään, mut eihän mä mikään jättiläinen oo, niin kuin sanoit, et kai se on mä veikkaan, että kun on nuorena pelannut paljon lentopalloa, monta yli 12-13 vuotta, niin mä luulen, että siitä on sitten jotenkin kehkeytynyt. En tiedä, onko se pompusta sitten vai onko se paljon sillä ajoituksellakin tekemistä, et joku semmonen välimalli siitä, että niitä pystyy voittamaan sitten, että se ajatus on oikea ja sitten löytyy vähän ponnistusvoimaakin vielä. No se on sellainen asia, mikä mun mielestä on paljon puutteita tällä hetkellä jalkapallossa, on kyllä nuorillakin pelaajilla. Tuo pusku, no tulee epäpuhtaa pusku, tulee sinne kuutiopääpuskuja ja muuta, niin se on tosi hyvä, että joku edes osaa se joukkueessa. No joo, kyllä. Onhan meillä paljon hyviä pääpelaajia, Hoskosen Arttu ja Penni ja onhan tuossa niinku hyviä miehiä paljon rinnallakin. Ei se nyt katoavaa taidetta ole. No joko te harjoittelitte niinku Vaasaa vastaan pelaamista näin? Joo, kyllä. Itse asiassa viime viikolla, kun oltiin tuossa treeneissä, niin toki meillä on paljon pelaajia pois, mutta kyllä se oli niinku viime viikolla jo käytiin joitain asioita treeneissä vähän läpi. Tai sillä silmällä harjoiteltiin, että mitä Vaasaa
Vaasaa vastaan sitten voidaan käyttää hyödyksi, mutta tietysti nyt niin kun tota torstai lähenee, niin mennään enemmän yksityiskohtaisesti vielä siihen tota, miten me pystytään heitä haavoittamaan ja miten me pystytään sitten omassa päässä taas pitämään se nolla. No miten me saadaan se paine sinne ja se Vaasalle ja me pystytään pelaamaan rentoa peliä? No nyt tietysti en kaikkea jippoja meinaa paljasta, eikä siinä nyt mitään poppaskonsteja olekaan, mutta kyllä meidän pallovarmuus pitää olla ihan eri tasolla kuin se on ollut. Et tota, sanotaan, että jos puolustuspäässä ollaan oltu suht, puolustuspäässä ollaan pystytty pelaamaan suht tasaisesti, niin sitten taas hyökkäyspelaaminen, tai sanotaan, että pallollinen pelaaminen ennen kaikkea on mun mielestä ollut liikaa sellainen heittelehtinyt, että saattaa niin kuin puoliajankin sisällä olla hyviä ja huonoja jaksoja. Että siihen meidän pitäisi paljon kiinnittää huomiota, että tota, me pystyttäisiin pitämään pallosta paremmin huolta ja ennen kaikkea säilyttämään se pelitempo siinä silloin jos me ruvetaan hitaasti siirtelemään palloa, niin ei se haittaa ketä vastaan me pelataan, niin kyllä he pystyy silloin prässäämään. Että kyllä se asioiden pitää tapahtua nopeasti. Ja. No ketä Vaasan joukkueessa alkaa pelaa, ketä se niinku paremmin tunne tai kenen kanssa parhaimmat väännöt tulee? No parhaiten tunne varmaan, no Lahden Timin kanssa pelattiin nuorisomaajoukkueessa ja sitten Lähteen Juhon kanssa pelattiin ja sitten tietysti toi Strandvallin Sepa on kans tuttu. Me oltiin joskus aikoinaan Sepan kanssa Valkeakosken Hakan testissä, mä taisin olla 14 vanha. Muistaakseni Sepa silloin taisi tehdä jopa diilinkin tämän testin päätteeksi. Siinä on ne niinku itselläni tutuimmat. Et tietysti heillä on se hyvä kärki siellä, Douglas K, eikö ole? Hän on tietysti ollut vahva ja Vepsu on ollut meille muutenkin vaikea vastus tällä kaudella. Että nyt olisi mahtavaa, että pidettäisiin se nolla ainakin omissa ja siitä lähdettäisiin rakentamaan. No mennään tähän loppuun vielä. Mennään vielä. Tähän, tää pelata tosiaan pelataan huomenna, pelataan yö myöhään. Viro, onko valmennusjohtaja antanut luvan tulla katsomaan vai joudutte nukkuminen siihen aikaan? Ei ole kyllä. Lupa on saatu, että saa tulla kattoon. Että semmoiset pelaat, ketkä haluaa tulla kattoon, niin saa tulla kattoon. Mä luulen, että mulla on kotona sen verran töitä sitten. Ei nyt toki siihen aikaan, varmaan lapsi nukkuu jo, mutta. Eli sun iso päällikkö sanoo sulle, että ei? Joo, mä käytän kaiken niin kuin ajan, mikä menee 9 jälkeen, niin kyllä mä yritän käyttää sen lepäämisen, että mä lepään silloin, kun mä voin. Että tässä on mennä aika paljon muiden ehdoilla. Hei kuule Tero, oli kiva jutella ja niin tsemmiä peliin. Kiitoksia oikein paljon. Enemmän yhdessä.